poikkeuksia. Mun oli pakko tehdä video aikahaasteesta ja Arbonde-topista. Mutta näköjään mä teenkin sitten tästä Love You. No, poikkeuksia sattuu ja tapahtuu. Sille ei vaan voi mitään. No, poikkeuksista puheen olematta. Terve, taas tehdään pikkupelivideo tästä Stumbleguysissa. Ja älkää kysykö mun skinistä, minkä mä sain. Tää on Master Sloth. Ja no, se on se Brano, joka tästä tykkää. Vai oliko se Snipuks? No jompikumpi. Guys, it's just pretty fast. What the hell? Vähän miksi tuntuu, että siitä on tällaista teistä? Sitten mä ottaa jollekin sun kaverille tai sitten katot tää vaan, koska sä oot varmaan pelannut tätä. Ihan kun mä olisin nähnyt. Ei tässä oo sit varmaan mitään muita. Se on varmaan mitään muita. No voi. Mitä? Tuu sano suusta. No mitä? Mitä hemmiä? Yes. Tää tulee olemaan hankala nappi. Se on saanut generoitua nää tänne. Tälleen. Siis mitä? Ja vielä tippit. Nyt. Eiköhän me lähetä pois tästä ja mä vaan koittaa. Voitko sinä pahoin? Voin. Onko sinulla jotain sanottavaa katsojille? Älkää pelätkö tätä. Kokeilkaa omalla vastuulla, mutta valmistautukaa ragemisiin. Ja tämä meni tullaksi. Siis mitä Siis oikeesti, mitä? Ei tästä mitään tule. Ei tästä tule mitään. Mä heitän hanskat tiskiin tän mapiosan. Mene, riitä! Siinä ei edes ollut checkpoint. Pomppu. Siis tästä ei tullut yhtäkäs mitään. Siis mikä?
Ihan vaan jos sä haluaisit mennä siihen. Ei ihan että pakosti, vaan jos sä haluaisit mennä siihen. Rikkeri. Mä oon niin rikkeri. Mikä hitboxikko? Tää pahentaa asiaa nää jutut. Mä en edes osunut niin hyvä silleen. Hyuh. Mä lumiukkona pomppeekin vai mitä vittu. Ajattekö mä niin tuhottomasti tykkään tästä mapista? Joo, mä tiedän tää on. Siitä tää on pelannut tätä. Mitä vittu? Rest in peace. Emilin tuhottu. Sitten siitä niin ja niin. Siihen animation. Sitten siitä sähköttyy. Mikä sähkö tossa nyt on? Sitten kun mä tykkään tästä niin tuhottoman paljon. Voi poronpentele. Sitten kuollaan tossa. Oikein pikku. Alku! Mitä? Ei Joo, eiköhän me siitä tehdä siitä ihan toisesta. No voi vittu. Tästä tehdään. Tässähän mä oon oppinut niinku vaikka mitä oikkoreittejä. Koitetaan selvitä. Mä tykkään tästä nyt tuhottoman paljon. Täällä on yksin hokki. Läpeistä. Ei vaan. Tässä löytää silloin tällöin näitä oikkoreittejä. Välillä uusia, välillä vanhoja. Ja uusia poikia. No niin, mä feilasin heti alussa. Kiva. Tuhottoman kiva tää mappi. Rikkede. Tää on niin rikkede mappi kuin olla. Just ton takia. Nää hiivatit vois lähteä kyllä. Mitä save? Osunut siihen hemulit ramppa. Mitä? Tässä. Tää on tää oikoreitti, mitä mä teille haluan näyttää. Tää on ainakin yksi niistä. Te tuutte näkemään niin paljon lisää näitä kivoja oikoreittejä, vanhoja poikia. Mä sain sen checkpointin kyllä, tiedän. En saanut, pitää mennä uudestaan. No mitä?
No nyt se ainakin sai sen checkpointin. No, jos se nyt ei saanut sitä hyvä. Mä ihmettelin, onko tää nyt bugaaks tää peli vai mitä. Nimittäin jos ei olisi tullut sitä checkpointia, niin... I'm proud from you. Sainko mä sen? Thank you. Ei kiitos itse asiassa. Thank you. Korjataan. You. Ei. No niin, nyt tää kohta tulee. Okei. Eli mä menen ton, en meikään, mä menen muukarista tänne sisälle, glitchattu ja... Bye bye ram idiots. Kaikki varmaan luulee, että ton pitää vetää, mutta Emil sanoi, että eipä ollut. Mä menen tällä, näin, tällä, näin, tällä. Toi oli kyllä aika impressive. Oli se tossa checkpoint. Kiitos. En mä halua liiskantua ton väliin. Nyt tulee tää final bossi, mitä mä vihaan eniten. Mä sain sen. Miten mä sain sen? Ja näin maaliin. Nyt ei enempää mitään. Mä oon ihan kauhukankeena. Moikka!